Terve! Pitkä valtiopäivävuosi on taas takana. On tehty rakennepakettia, pidetty kehysriihtä, tehty vaikeita päätöksiä. Kiitos kuluneen vuoden yhteistyöstä. Yhteydenpito on ollut tosi tärkeää ja on jatkossakin. Nyt eduskunta ja valtiopäivät ovat jääneet istuntotauolle. Vietetään rauhassa joulua. Ollaan läheisten kanssa. Muistetaan pitää toisista huolta. Rauhallista joulua sinulle, koko perheellesi ja parasta mitä parhainta tulevaa uutta vuotta. Nähdään tammikuussa.